Lentokone, suihku, turbiini, moottori, apu, mekaanikko, aliupseri, oppilas. Tervetuloa suomen kieleen. Suomen kieli, suomen kieli, suomen kieli. Okei, jatketaan. Mä oon jo täällä asunut Suomessa 5 vuotta. Miksi mä näytin 10? 5 vuotta. Ja päivästä toiseen suomen kieli ihmetyttää mua enemmän ja enemmän. Tänään mä kerron siitä, että miten minä näen suomen kieltä ulkomaalaisen silmin. Ja aloitetaan heti ensimmäisellä. Lyhentäminen. Opin ymmärtämään ja puhumaan suomea 1 vuodessa, ja jos kiinnostaa miten, niin tässä on video. Tässä mä kerron vähän siitä polusta. Ja kuinka iso kulttuurishokki mulla oli silloin, kun mä tulin tänne iloisena, mä olin ihan valmis siihen, että nyt mä puhun oikeasti suomalaisten kanssa, ne ymmärtää mut, mä ymmärrän heidät ja kaikki on hyvin, mutta ei. Jostain ihmen syystä, niin mä en ymmärtänyt puoletkaan sanoista, vaikka ne kuulosti tosi tutulta. Ja syy oli tosi yksinkertainen. Kaikkia sanoja vaan lyhennetään. Eli tavallisesta fraasista, missä sinä olet? Hei, tule tänne. Tulee yhtäkkiä. Oot sä myös? Hei, tuu tän. Mä oon siis oppinut sen suomen kieltä mun vanhan suomenkielisen opettajan kanssa. Se on vanha mummo, 80V. Ja kyllä hän ei osaa tämmöisiä sanoja, niin sen takia mäkään ei osaa niitä. Niin kuvittele, mitä tapahtuu, jos sitten yhtäkkiä mä kuulen, no en mä tiedä, kyllä tää on ihan hyppää. Niin kertokaa ihmeessä, hei, mistäköhän sanakirjasta mä voin löytää tämmöisiä sanoja kun en mä ja tiedä. Ei mistään. Anteeksi, mulla on kiirettä. Tiedätkö missä on rautatieasema? Suottapi olla, että tiedän ja suottapi olla, etten tiedä. Hei, 2 minuuttia junaan. Onko se niinku lähellä vai ei? Suottapi olla, että on ja suottapi olla, ettei oo. Juu, eli me puhutaan murteista. Olen asunut täällä Tampereella jo 5 vuotta ja suoraan sanottuna niin mä oon jo kyllä tottunut tähän kieleen, tähän murteen. Se on mulle tuttu ja sitä on tosi helppoa mulle ymmärtää. Mutta sitten mitä mä teen siinä tilanteessa, jos mun pitää mennä jonnekin toiseen kaupunkiin, otetaan vaikkapa Pori. Ja sit kun mä astun heti ekaan lähikauppaan, niin tulee yhtäkkiä ihan uusi kieli, jonka mä en ymmärrä yhtään, jos ne kyllä puhuu suomea. En ole vielä varma. Anteeksi porilaiset. Matalat taajuudet. Se on aika tämmönen yleinen ongelma, että oikeasti on tämmöisiä tyyppejä, jotka puhuu ja sitten sä et kuule edes puoletkaan sanoista, koska ne puhuu tälleen ja mä en kuule yhtään mitään. Tämmöisestä niinku puheesta ei oikeasti saa yhtään mitään selvää, ainakin mulle ulkomaalaisena. Ja joskus vaan niinku tuntuu siltä, että ne ihmiset, jotka puhuu tälleen, niin ne ei vaan niinku jaksa puhua. Ne vaan kohta niinku nukahtuu ja heillä menee ihan hyvin. Ja jos katsotaan vähän tarkemmin sitä suomen kieltä, niin me huomataan, että koko se suomen kieli periaatteessa perustuu tämmöisiin mataliin ääniin. Ja tämmönen tosi matala ääni, niin se pitää paikkaansa täällä Suomessa. Että jos me katsotaan, mistä se ääni tulee, niin suomen kielen puhuttaessa, niin se tulee tästä. Но, если я сейчас переключусь на русский язык, я нисколько не преувеличиваю, звук идет вот отсюда, то есть из гортани, понимаете? Ja se on kyllä aika merkittävä ero, потому что звук здесь идет совершенно другой, et kuinka täällä se menee. Laina sanoja. Voi, niitä on aika paljon täällä. Viime viikko oli kyllä pakko myöntää ihan creepy. Mutta tänään ei kyllä tehdä yhtään mitään, vaan chillaillaan. Miksi sä käytät niin outoja sanoja? Niistä kaikista on siis suomenkielisiäkin versioita, hei. Mun mielestä suomen kieli on tosi kaunis kieli, ja sitä ei kannata sotkea liikaa lainasanoilla. Ja jos me halutaan, että suomen kielessä säilyisi se ainutlaatuisuus, niin hei, huolehtihan mitä sä sanot ja mitä sä päästät sun suustasi. Sisäänpäin jungen. Okei, se ei onnistu. Sisäänpäin hengittäessä puhuminen. Eka kerta kun mä törmäsin tämmöisen tilanteeseen, jossa ihmiset puhuu tälleen näin, niin
se oli tosi mulle outo ja tuntui vähän siltä, että ei vaan niinku sille jätkälle ei riittänyt ilmaa sitten sanoa sen kokonaisen lausen loppuun saakka. Mut ei, se riitti. Ja se on ihan normaali käyttää täällä ja puhua täällä Suomessa hengittäessä sisäänpäin. Okei, mä annan teille esimerkin. Jos me vaikka ollaan kaverin kanssa ja sitten hän jossain vaiheessa sitten puhuu hänen kuulumisista. Siis mulla oli oikeesti ihan huiput nää viikonloput. Me käytiin niinku Särkällä ja siellä oli oikeesti hienoa. Ainoa mitä me siinä hetkessä tehdään, että kuunnellaan, nyökytellään ja sanotaan joo tai kyllä tai vielä jotain vastaavaa. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Mut sitten yhtäkkiä, mitä niinku eroaa suomen kieltä, on se, että suomalaiset vaan yhtäkkiä unohtaa, että mihin päin suuntaan pitää hengittää. Ja sitten ne alkaa hengittämään sisäänpäin. Jep. Kyllä. Joo. En ole kyllä koskaan törmännyt tämmöiseen missäkään kielessä, joten tää on tosi erilaista suomen kielessä. Tosi pitkät sanat. Mä en vieläkään ymmärrä, että miksi suomen kielessä on noin pitkiä sanoja. Että jos me vaikka otetaan se sama sana, mikä oli videon alussa, eli se moottoriturbiini joku oppilas, niin sehän koostuu tämmöisestä tosi pienestä pikkusanoista, se moottori, se turbiini ja kaikki nämä muut, ja niitä on tosi helppo kääntääkin. Mut sitten, jos yhtäkkiä meillä on tämmönen yhtenäinen, mutta tosi pitkä sana, niin sitä on sitten tosi vaikeaa lukea. Ja sitten minä ulkomaalaisena näen vielä sen esteen, että sä et välttämättä niinku huomaa sitä väliä, että missä välissä se sanojen raja kulkee. Et missä niinku on ensimmäinen sana ja sitten missä on toinen sana. Joten jos me törmätään tämmöisiin sanoihin jossain kirjassa, niin se on tosi haastava luettavaksi. No niin, eli sit seuraava kohde on mikä se oli? Täytesanoja. Ja sinänsä täytesanoissa ei ole mitään pikaa, että se on ihan normaali käyttää niitä kaikkia täytesanoja kaikessa niinku kielessä ja niitä on kaikissa kielissä. Mut sitten suomen kielessä jotenkin niillä voi niinku vetää ihan oikeasti melkein kokonaisia lauseita. No siis tavallaan tähän pätkään mä en keksinyt mitään muuta sanottavaa, joten tää on varmaan sitten ihan hyvä paikka mainostaa mun IG-kanavaa. Käykää tsekkaamassa, siellä pistän jotain covereita, päivittäisiä kuvia ja paljon muuta. Käykää tsekkaamassa. Se oli sitten siinä. Hei, suomalaiset, te ootte oikeesti ihan huippukansa. Mä edelleenkin ihmettelen teitä siis ihan hyvällä tavalla. Ja ihailen ja rakastan. Ja hei, jos katsot sitä videota ja jos ainakin jossain kohtaa se sai sut nauramaan tai jotenkin niinku vähän positiivisuutta, niin pistä laikki ja tilaa mun kanavaa, niin sitten tulevaisuudessa tulee vielä enemmän tämmöisiä hauskoja ja positiivisia videoita. Minä olen Kirill, me nähdään! Jep, kyllä.